Väärin ammuttu hirvikin. Muun muassa näistä on suomalainen vaalikamppailu tehty. Kansanedustajaehdokas Kuohvanaisen työpaikalta aukeaa näkymä Liperin paloaukealle, isänmaamme pyhälle paikalle. Siellä suomalaissankarit harjoittelivat ryssän torjuntaa 70 vuotta sitten. Perussuomalaisen Kaken kiistakumppanit löytyvät onneksi lähempää. Mikäs täällä Pohjois-Karjalassa on se kaikkein lahoin, mädin, huonoin oksa, mikä täytyy saada pois? Kyllähän se kepuliporukka on semmonen, että ne on korruptoitunut niin syvälle, että sitä ei uskoskaan. Maankamaralla monikulttuurisen työyhteisön jäsenet, venäläiset Sergei ja Ivan, korjaavat mitä Kake kylvää. Perussuomalainen Kauko, mitä se tykkää venäläisistä? No en tiedä, ainakin hyvä. Rauhallinen, vitsi, huumori. Oikein perussuomalainen. Kyllä. Viime Gallupin mukaan perussuomalaisten valtakunnallinen kannatus on jo 14,6%. Kaukon kunnassa Liperissä perussuomalaisilla oli nuo lukemat jo viime kunnallisvaaleissa. Nukkuuko porvari nyt huonosti? Ei nuku huonosti, ja sitten tietysti kun ollaan täällä Pohjois-Karjalassa ja minäkin olen keskustalainen, niin en minä ensisijaisesti koe olevani niin kuin porvari, vaan minä kyllä koen olevani ihan tämmöinen niin kuin maalaisliiton perillinen, eli ihan keskustalainen henkilö. No onko tämä persujen hyvyyttä vai keskustan huonoutta, että tällä hetkellä nyt nämä käyrät sojottavat eri suuntiin? No tässä on monenlaista varmasti taustalla, ja sen sanon heistä perussuomalaista, että he ovat hirveän ansiokkaita tässä kritiikin esittämisessään. Että sen parempaa tavallaan niin kuin yksinkertaistusta ei pysty tekemään kuin he tekevät. No oliko siinä perussuomalainen Alamäki? Ei ollut. Vaikka tää oli vapaamatkusta, mistä en ole vapaamatkustaja. Pohjois-Karjala on miinusmerkkinen maakunta. Siellä noutaja vierailee useammin kuin haikara ja alue kärsii muuttotappiota etelän maakunnille. Mutta löytyy Pohjois-Karjalasta tältä vuodelta yksi plussarake. Ulkomailta väkeä on tullut 307 päätä enemmän kuin sinne on lähtenyt. Sinulla on kaverit työllistämisprojektin kautta hommissa ja palkka tulee kunnalta, niin eikö se ole vähän niin kuin sosialismi? Kyllähän se on yleishyödyllistä työtä, sanotaan näin, että siinä tavallaan ne veronmaksajan varat on uudelleen hyvin kierrossa ja oikeassa työssä, ja pojat vielä maksaa palkastaan, pienestä palkastaan veroja, niin se on oikeata meininkiä. Niin. Liperin kunnanvaltuutetun Kaukon luunapit ovat Joensuun seudulla legendaarisia. No niin, katsotaan mitä hyvää 3 luunappisarjaa aiheuttaa. Parhaimmillaan siinä on käynyt, että kansankynttilä on saatu ojennukseen. Ja miehen suorat sanat ja kehonkieli aiheuttavat sekä naurua että kauhua siellä, missä mies liikkuukin. Liperin kunnan kamreeri kauhistui ja teki rikosilmoituksen, sanoo Kaken uhkailleen. Ja sinä olet vahvasti sanojesi takana. Eihän minä omia sanoja tietenkään perua. Virkamiehenä, viranhaltijana ei. Hän saapui tähän huoneeseen ja kysyi minun ikää ja minkä ikäinen minä olen. Ja minä vastasin, että mitä se kuuluu niin tähän asiaan, minun ikään. Niin vastaus oli siihen, että osaatpahan varata hautapaikan ajoissa. No kyllä, kamreeri siellä vaan pysyi sanojensa takana, että hautapaikasta oltiin puhuttu. Joo, se on se vanha sananlasku, kiveen kirjoitettu laki, ja tässä kyseessä se oli kuntalain 43 pykälä, ja keskustelut on käyty ja sana vastaan, mutta aika törkeätähän se oli, hiljentä. Niin tai näin, poliisitutkija päätti, ei aihetta enempää. Presidentti Tarja Halosen neuvo poliitikoille on, että kuunnelkaa perussuomalaisia. Keskustalistan sitoutumattoman varavaltuutetun mielestä presidentti on oikeassa. Ja EVP-majuri tekikin yhdessä Kaukon kanssa kantelun kunnan valtaeliitistä valtakunnan syyttäjän virastolle. Syy: verorahojen luvaton törsäys.
Niin kuin tämä Rauhalahden ryyppyretkikin kunnanhallituksella oli, ei mitään päätöksiä, salataan keskustelemalla kunnanhallituksessa ja sen jälkeen niin käytetään rahat ja päästään kiinni sen takia, että yksi juhlissa mukana ollut niin kehutulla kylillä, että niin ei ole koskaan ennen niin ryypännyt eikä syönyt niin hyvin kunnan piikkiin kuin mitä Raahalahdessa, niin kyllähän kuntalaiset jo tästä rupeaa ottamaan yhteyttä luottamushenkilöihin. Kunnanjohtajan mielestä kyseessä on vain Liperin laki. No juotiinko siellä viinaa muutenkin kuin ruoan kanssa? Yksittäisiä drinkkejä varmaan on juoneet luottamushenkilöt siinä, missä virkamiehetkin. Ja kunnan piikki? Juu. Miksi? No, minusta tuntuu, että se on tainnut olla sellainen tapa. Joo, kyllä tuossa vähän silmällin taitaa olla nuo hotelli- ja viinalaskut tuommoisen 2 tonnin luokkaan ja siitä on sitten jäänyt pois nuo matkustamiset ynnä muut, niin saattaa, ja päivärahat ynnä muut, niin todellinen lasku olla 5 tonnin luokkaa. Lisäksi Liperin persut syyttävät kunnan johtoa muun muassa huonosta taloudenpidosta, vanhusten kehnosta hoidosta ja korruptiosta. Tämähän on yksi jatkumo tässä pitkässä listassa, mitä pohjoiskarjalaisia tämmöisiä kovaäänisiä ja vastaanpanijoita on. Että heitä on ollut eri Pohjois-Karjalan kunnissa niin säännöllisesti. Huovanainen on yksi lisää tähän ketjuun. Kuinka tehokasta politiikkaa tuo on? Se ei ole kovin tehokasta ollut ja se on yleensä loppunut, kun nämä henkilöt on nostettu keskelle sitä kunnan omaa hallintoa. Lukahan tytöt, otetaan toinen tähän. Perussuomalaiset asettavat Pohjois-Karjalassa ehdolle täyden listan, eli 14 henkilöä, joista puolet on jo nimetty. Yksi on Kake, toinen Kari. Vaan tässä viime reissun karhu on tuossa, mikä saatiin tuossa. Joo, 225 kiloa. Ei mikään eräyspentu. Ei ole. Persujen ehdokkuuden edellytys on, että rikosrekisteriä ei ole. Poliisina Kari on yläpuolella epäilysten, mutta Kaken painolasteina ovat 2 hänen veljään. Toinen veli kuoli poliisin luoteihin niin sanotussa Hirsalan piirityksessä 1990-luvun puolivälissä ja toinen istuu elinkautista 3 miestaposta. Ja toinen on laudoissa ja toinen raudoissa. No onko tuo velipoikasi kohtalo, onko se vaikeuttanut sinun toimintaasi tässä politiikassa? Kyllä no, sillä mustamaalaamisella on sillä tavalla, että mut kun olet rehellinen, oikeudenmukainen ja totuus ei tulessa pala, niin et sinä ole veljesi varti. Miten sinua on mustamaala? Rikollisesti nimitetty ja koko sukua ja kaikkea, niin minusta se oli rumaa ja niitä sitten kuitattiin kunnianloukkauksia poliittisella luunnapeilla, ei se sen kummasempaa. Minun mielestä ne oli hölmöyksiä, mitä vastapuoli teki. Lasketaan tämä, niin Joensuun seutu on surullisen kuuluisa rasistisesta historiastaan. 1990-luvulla siellä riehuivat skinit. 2000-luvun alussa tilanne rauhoittui. Viime vuonna räjähti taas. Rasistisia rikoksia tehtiin peräti 57, kun vuotta aiemmin luku oli vain 14. No mikä on perussuomalainen ratkaisu? Vähemmän ulkomaalaisia vai rasistit rautoihin? No kyllä se on ehdottomasti rasistit rautoihin, koska perussuomalaisetkaan ei hyväksy minkäänlaisia rasismirikosmia. Että esimerkiksi Joensuussa niin täällä on 10 semmoista nuorta poikaa, joka haluaa sitä huomiota ja tekee suurimman osan näistä rasistisista rikoksista. No miksei heitä kuriin ole saatu? Sinä olet poliisimies. No kyllä heidät laitetaan kuriin siinä kuin muutkin, että kaikille hevosille niin sanotusti suitset löytyy. Perussuomalaisten rasismi. Viharikokset ovat kovassa nousussa Joensuussa. Onko näissä mitään yhteyksiä? Tämä on aika vaikea kysymys, että se on niin oikeastaan ollaan jo niin sanotussa riskirajoilla. Ei niitä pidä ehkä yhdistää. Siis sanotaan näin, että samat henkilöt voisivat olla äänestämässä perussuomalaisia protestimielialassa, jotka protestoivat sitten tekevät näitä järjettömyyksiä muuten ja on tämmöistä, mutta niiden yhdistäminen suoraan niin se on kyseenalaista ja sitä en kyllä lähtisi tekemään missään nimessä. Ohi meni, mutta parempi näin. Ei käy niin kuin kokoomuksen kansanedustajan ehdokkaalle, että vääränmerkkinen hirvi meni nurin. Älkää särkeekö sitä mailoja ne välttämättä. Perussuomalaiset tuolla metsällä vähän naureskelevat esimerkiksi siitä, että ammuit vääränmerkkisen hirven. Ammuin naarashirveä, joka tuli yksin minun luokseni ja kun sitten huomasin, että se on naarashirve, niin itse pyysin meidän metsästyksen johtaja ottamaan poliisin yhteyttä, että asia selvitetään. Ja nämä tämmöiset just tyypillistä, nämä henkilökohtaisen asioiden kaivaminen on perussuomalaisen tyypillistä. Jos minäkin rupesin kaivamaan kaikkia taustoja, niin ne voisi varmaan hyvin värikkäitä tarinoita tulla, mutta minusta se ei kuulu tämmöiseen julkiseen politiikkaan. Se on yksityisasioita. Siinä on melkoinen vaaliase.
No se on vaaliasia, mutta katsotaan nyt, kun poliisi tutkii asian, että kuinka tämän asian käy. Että minä luotan kuitenkin huomattavan paljon enemmän kuin eräät perussuomalaiset tähän meidän oikeuslaitokseen. Taukopaikalla hirvikeitto porisee, vaikka saalista ei tullutkaan. Tuosta ja sitten... No mistä soppaan lihat on hankittu? Kävin tässä muutama viikko sitten poliisien hirvenlihaa huutokaupassa ja rahahan tästä joutui maksamaan ja mä vähän pelkäsin, että mä joudun rahoittamaan kokoomuksen kansanedustajan ehdokkaan vaalikassaa. Vai menikö ne sinne vai minne ne Kari meni nämä rahat? Jos se on poliisien huutokaupasta, niin kyllä tämä menee ihan valtion piikkiin, että valtion tilille. No, ei mene kokoomukselle. Joo, sitten ei tullut isoa vahinkoa. No, ei todellakaan. Onko nämä Kososen hirven lihat? Joo, silloin varmaan hirviä ikävät. Perussuomalaiset tarvitsevat Pohjois-Karjalassa noin 11 000 ääntä eduskuntapaikkaan, mutta vielä näillä näkymin Arkadianmäelle ei persu Pohjois-Karjalasta nouse. Kävi niin tai näin Pohjois-Karjalan keskustanaisissa. Tilanteen kehittymistä seurataan kauhun sekaisin tuntein. No voisitteko ajatella, että löytäisitte oppositiossa perussuomalaisten kanssa yhteisen sävelen? En voi ajatella. Minä lähden tämmöiseen spekulaatioon mukaan, että minä uskon siihen, että keskusta tekee niin hyvän vaalityön, että keskusta on tulevassakin hallituksessa. Näetkö tästä painajaisia? En todellakaan. Ei tapella. Ei, ota oma. Tässä, ota oma. Oma luusyö.